Tilatkaa kanavaa, kun kuitenkin haluatte tilata tämän. Mä tiedän. Hei! Se on Sakka Blester taas. Ja tällä kertaa ollaan taas Terrarian parissa. Sori. Mä oon tämän kanssa myöhässä vähän, mutta koska mä sanoin, että mä saan niin mä tarvin 10 näyttökertaa, että mä teen aina seuraavan osan. Että sopiva määrä ihmisiä on nähnyt nämä videot. Koska jos tässä on, yhdessä videossa oli 0 näyttökertaa, mä teen jatkoa sille. Niin ei sano mitään järkeä tehdä semmoista videota vielä silloin. Nyt tää sai jo joku 15 näyttökertaa ja mun piti tehdä melkein saman tien uusi Terraria-video, mutta mä en ole nyt kerennyt tekemään. Ja nytten on aika. Eli viime kerralla me tapettiin Skeletron-bossi ja me saadaan nyt mennä tälle Dungeoniin, eli tämmöntä se luolaa paikka. Ja täällä on kaikkia maailman ansoja sun muita. Onks mulla soihtuja? Tuli vasta nyt mieleen. Mä oon aika kusessa, jos mulla ei oo soihtuja. Olkoon tää mun soihtu. Se ei oo kyllä ihan sama asia, mutta... Mun pitää löytää waterbolt, eli näistä hirrehdollista voi löytää semmoinen taikavesiase. Vesikynttiläkirjaase. En osaa selittää vielä tarkalle. Noniin. Just näin slaimi. Siis mä haluan vaikka kaikki nää. Ei oo siinä. Eli tosiaan Dungeon on yksi tosi hankala paikka tässä pelissä. Täällä on kaikkia maailman vihollisia sun muita. Täällä oli soihtuja. Mitä ihmettä? Toho. Tossa ei oo waterbolt. Onks toi waterbolt? Ei, ku siis... Jes, mä sain waterboltin, no niin. Eli waterbolt on tosiaan tällänen. Tosi hyvä taika se. Laitetaan se... toho. Ai, kuka mua lyö? Ah, slime. No ei nyt enää me tarvita mitään muuta kuin muramassa, joka löytää täältä. Se on semmonen miakka, minkä löytää täältä. Ja sitten semmonen NPC, jonka saa asutettua tonne kotipaikkoihin. Niin. Hei, se on aika chesti. Noi on tosiaan semmosia spessu chesti. Ne jotain saa vielä aikoihin, ne onkin. Niissä on tosi hyvää luuttia. Niin tarvitsee, että siellä on teidän avaimet. Ui, kultainen avain. Ruppia. Noi. En mä tarvi muuta. Tosiaan täällä on lukittuja arkkuja. Niihin tarvii kultaiset avaimet. Ja kultaisia avaimia saa näiltä joiltain vihollisilta täällä. Tosiaan täällä ei kannata pelleillä. Täällä on kaiken maailman ansoi sun muita. Tää on tosi paha paikka yleensä. Ei meinaa nähdä oikein mitään täällä. Oi, siinä oli ansa. Tää on tämmösiä piikkijuttuja. Otetaan tuohon noin. Mitäs me sinulle tehdään? Tehdään tällä. Sitä samaa. Noniin. Löytäisikö kultainen lukittu chesti? Niissä on hyvää luuttia yleensä sisällä. Koska ne on kultaisia. Yllättävän vähän vihollisia. Yleensä täällä on tosi paljon vihollisia. Kynttiä löytää nyt niitä ihan perkuleesti. Mä tarvin kynttiä. Oi. Ai meninkin sanomaan. Ai. Ai. Au. Nyt mulla on tosi hyvät tavarat. Mulla on niinku ihan sika hyvät tavarat näitä vastaan. Joo. Mitä täällä on? Mitä täällä on? Hei, siinä on tyyppi. Elkää tappako sitä. Se on NPC, Noni, kun mä sanon, mä juttelen, noni, nyt se on vapaa. Eli toi muuttaa meille, sit on vielä semmonen tyyppi, jota saa parannuskeinon aseisiin. Että jos on huono modifoijeri aseissa, että sulla on vaikka mekin niinku rikkinäinen miakka, tai joku, tää on esim. Hidas miakka ja näin, niin sä voit tehdä niistä vaikka nopea ja sillä. Sit se tekee enemmän damagea ja nopeutta lisää ja sun muita. Siinä on. Tommonen. Löytyisikö muramasa? Muramasa, mitä? Se ei olisi niin hyvä miakka tässä vaiheessa vielä, mutta jes, kiitti peli. Aivan sutulu, kiva. Mitä muuta? Dynyä. Se oli niinku eka chesti ja muramasa. Nyt mä tarvin sen Goblin Tinkereri, eli se NPC, mikä täältä löytyy. Ai, mut mä en tiedä, missä se täällä on. Piu. Ai. Oho. Mä oon lovi. Paljon video. 4 minuuttia. Niin paljon kontenttia. Mä käytän tuon kuvien vuoksi. Hei, toi on hyvä.
niin, sekin on. Mä unohdin kokonaan tuon, mutta totakin me tullaan tarjoamaan. Sillä voi ihmeen tehdä potioneet ton avulla. Noni, tuhastaa! Noi on ikäviä, noi Angry Bones, vai mikä noitten nimi onka? Ei oo kuitenkaan Angry Birds. Siinä on vitsi. Siis jos olette kuulla vitsi, niin toi on varmaan vitsestä paras. Kultainen avain. Noistakin näköjään tulee kultaisia avaimia. Niin, Waterbolt. Oisiko kultaisia chestejä? Ai! Koska niissä on paljon hyvää luuttia. Joo, muissa tulit siihen. Hulu! Ai. Kaikki nää tekee niin paljon damagea. Ai, mä kuolen. Au. Siis paljon näitä vihuja on täällä. Siinä Goblin Tinker, jes. Mä löysin sen. No niin, se on tossa. Se on tämmönen peikko vähän niinku. Enää ei oo mitään pakollista löydettävää. No ei toikakin, toi on vapaaehtoinen, mut kyllä mä nyt mielelläni ton löydän, kun se on aika OP. Ai, mitä sä siihen tuut? Joo! No niin, sinne menen minä. Siinä ei tosiaan teidän dungeon, noin 6 minuutin dungeon pätkä. Nyt vaan katsotaan, kun ne muuttaa tänne meidän paikkaan ja mitä niillä on. Onko meillä vapaita taloja? Sitä mä en tiedä. Onko meillä vapaita taloja? On 1, 2, 3. Eli noihin voi muuttaa ne 2. Nyt vaan pitää odottaa. Ja odottaa. Ja mä voin näyttää teille luuttia, mitä me niinku saatiin sillä välillä. Tonella tän tommonen. Kultainen avain, se on hyvä pitää invissä. Toi voi taas vastaa yöllä, koska miksei. Hei tää! Sitten otetaan noita. Sitten sieniä. Tolla me ei tehdä enää mitään, et sä ton voi ehkä myydäkin. Mikä tää? En mä tiedä. Tähde pidetään. Roskaa, niin paljon roskaa. Luut voi laittaa tonne, niille tekee myöhemmin kaikenlaista. Kirjoja ei. Sieniä. No. Sitten. Me saadaan tehtyä jo, kato, potioni. Ja tommonen. Hiili. Tommonen, hiili. Siinä on muutama tollanen potioni. Eli potilasta se hyöty, että antaa 20% enemmän damagea noihin ihmeen boveihin, jos on ollut bovilla, jousipyssyllä. Tuota lisää voimaa. Tätä antaa tämä. Antaa heltti alkaa nopeasti. Tulee suomen kielellä oikeasti mun osalta hankala, mutta palauttaa. Heltti alkaa tulla nopeammin sulle. Kuinka hankala suomen kielellä yhtäkkiä? Siis kun mä kuvaan videoita, niin se muuttuu vaan hankalaksi. Ja no ei voida saada tonne. No, koska ne muuttaa tänne? Saapi nähdä. Wait. Mä voin laittaa ne. Ei, mitä? Häh? Ei ne kai, siis ei, oliks ne äskönkin? Äsken toi näyttänyt, että noi on valittuja taloja. No, tosiaan mulla näkyy täällä noi 2. Mutta tää 2 taloa. Mä teen, eiks mä yhden vielä korkeammaks tätä? Mä teen vielä korkeammaksi tälle. Nähdään, kun on tässä tehtyä talot tänne. No niin, nyt me saatiin tänne asumaan toi yksi tyyppi. Mun pitää tehdä vielä toinen talo. Mutta se on kohta sen ajan murre, koska mä en nyt jaksa tehdä taloja yhtään. Joten toi tonne. No. Kohta tulee yö, niin voidaan huvin vuoksi astaa tää vielä. Koska kontenttia. Hepa. Tuossa on aika ilkeä nauru, mutta no niin, tosiaan, ensi jakso sisältää, tämä ei pääty vielä tähän tämä jakso, mutta jos haluatte tietää jo, miten niin kuin ensi jakso on suunnitellut, niin luultavasti ensi jaksossa me mennään viidakkoon haastamaan Queen Bee-bossi, eli ampiaiskuningatar-bossi. Sitä seuraavassa jaksossa luultavasti, mä en ole ihan varma vielä, mutta mennään Manalaan, eli alamaailmaan, tonne, missä on paljon laavaa ja demoneita sun muita. Ja no, sitä enemmän mä en tiedäkään. Mutta hei, se on täällä nyt. Nyt mä, jos mulla on rahaa paljon, mulla on 6 kolikkoa, mä voin parantaa seitä täältä. Reforge. Eli näin se toimii. Mulla on nyt toi
mä maksan. Tää tekee enemmän damage. Noin se menee. Mutta mä haluun shop. Mä haluun ostaa nämä. Ui ui, rakettisaappaat. Mä saan rakettisaappaat. Wow. Noi toho. Toi toho, hetkone. Eiku. Ai niin, tällä on se yksi toinenkin juttu. Mut noni, kattokaa mikä mä saan. Noni, kattokaa. Ei mä pysty vetää tuplahyppy ja sitten vie rakettisaappaalla ylöspäin. On aika siistiä. Tältä samalla tyypiltä sai sen ihmeen jutun, jolla voi craftata esim. Tämän ja tämän yhdistä ja näistä saa joku kompo sillä. Se on joku semmonen juttu. Paljon se niinku maksaa tältä? Toi. Ouch! 10 kultakolikko. Hei, nyt on yö. Missä olet? Mä en pelkää sua. Hei, et tapa sitä, niin. Kai mun teillä laserpyssänä, niin piu piu piu. Oppa se hilppu. Yritätkö haastaa? Kohta mennä tänne puolit HPsta. No ei oo ihan vielä. Ai. Jos mä tälle häviäisin, mä en antaisi itselleni niin anteeksi. Piu piu, no niin. Come on, tiikeri! Tee mitä pystyt, ai. Mä oon jumis, ai. Hihi! No niin, tuu, no niin. Hetkään tulee koko aivopiero tossa. Piu, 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 no niin. Kontenttia! Kontentin puolesta, ai, no niin. Klik, ui, mä sain trofi, no niin. Mä voin laittaa tän parhaan jätkän. Talon patsa. Tuommoitte, sitten. No mä voisin pitää, ui, ui, mä saan rahaa. Tuli vasta nyt mieleen. Oh yeah! Money! Noista saa ihan sikana rahaa. Sitten mennään... Minne? Oh. Ai, harkot tosta. Näillä mä en tee enää mitään näillä harkoilla. Myydään nekin sille. Oh, ei noin korkealla. Tosta. Mulla on 9... Mitä mulla on 9 kultakolikkoa? Silveritä tuon verran. Mitä mä myyn? Mikä on vörtti myydä? Muramasa ei ainakaan. Muramasa on tosiaan tämmönen miakka. Sitten. Mulla on 2 näitä. Mä voin myydä tämä. Sitten ostaa tuo. Noin, näin se business liikkuu. Jos et tiedä, miten business mennään, niin, ja haluat olla yrittäjiä, niin näin se kuule menee. Tosta vaan pop. Sano mulle, että nää voi yhdistää, koska mä en oo varma siitä. Ne ei voi yhdistää. Damnsa! Hetkinen, mä voin laittaa... Noin. Joten video on 13 minuuttia. Mä voisin oikeesti päättää tähän tän jakso. Me saatiin tarpeeksi tehtyä asioita ja niin. Koska mä haluan ensi jaksolla, että me mennään sinne ihmeen viidakkoon. Tappamaan semmonen järjettömän iso ampioin. No! Toivottavasti piditte. Anteeksi, että on vähän lyhempi jakso tää. Ja... Tilatkaa kanava, jos haluatte tilata, koska tänne tulee hyvää sisältöä. Ainakin mä yritän saada hyvää sisältöä tänne. Ja... Laitakaa tykkäystä, jos tykkäätte. Sen tavalla tosi paljon motivaatioita tänne. Sakkepeleissä kuittaa. Hei, ei! Tää on paras kanava.